Tervetuloa Keto-Areenan lehdistötilaisuuteen. Välierä 5 on ratkennut. Vilpas 8-1, Kataja Basket 6-4. Tarkoittaa, että Vilpas on finaalissa. Ja vastassa on Kauhajoen Karhu Basket. Paikalla tänään kapteeni Koivisto ja Vänrikki Toivijan. Menikö oikein? Meni oikein. Eli Mikko. Tässä on aika monta vuotta nyt kaanottu Kauhajoen kanssa ja taas kohdataan finaaleissa. Mikä on nyt ensimmäinen fiilis? No tosi hyvä fiilis tietenkin päällimmäisenä, että niin kuin finaaleissa taas ollaan. Ja, pakko sanoa niin kuin Katajasta se, että kova varmaan se ensimmäinen peli oli heille vähän semmoinen ohiottelu ja sen jälkeen ehkä ne kaksi ekaa peliä, niin tulos ei mun mielestä ehkä ihan sillä lailla rehellinen ollut niin kuin meille päin. Et mä uskon, että me ihan niin paljon parempi ollaan oltu, mikä sitten näkyy niissä peleissä 3 ja 4. Ja tänään me sitten kyllä mun mielestä oltiin parempia, mutta niin kuin kova sarja oli. Niin siitä Katajalle propsit. Mutta ei, kiva fiilis on tässä. Niin, en mä oikein vaan muuta sanoa. Kiva fiilis olla takas siellä ja niin kuin sanoit, niin meillä on aika moni vääntöi ja finaaleissa myös Kauhajoen kanssa ollut tuossa menneisyydessä, niin katsotaan miten me onnistutaan heitä haastaa tällä kertaa, että katsotaan. Mikä oli tänään se avainasia, mihin Kataja kaatui? No mä luulen varsinkin ensimmäinen puolen aikaa, niin me saatiin meidän puolustuksella tehtyä niitä asioita, mitä me ei yhtään pystytty tehdä Joensuussa. Oltiin aggressiivisempia, toteutettiin yleisesti sitä meidän puolustustaktiikkaa paremmin. Et siellä oli Joensuussa, heillä oli 3 pelaajaa, jotka teki lähes kaikki heidän pisteistään ja oli vähän enemmän, että keskitytään siihen, ettei anneta heille helppoa heittoa ja ei ne hirveästi helppoa heittoa saanutkaan. Et kolmannes erässä Griffin pääsi vähän tekemään tuhoja ja Hollis Jefferson hieman siinä, mutta muuten niin mun mielestä puolustuksessa, mutta siitä se koko homma lähti. No, otetaan tämä klassinen suosikin paineiden siirtely toiselle joukkueelle, vai otatteko te suosikin paineet? Te olette voittaneet Karhun Basketin 3 kertaa tällä kaudella, he voittaneet vain kerran, niin tekö olette tässä nyt selkeä ennakkosuosikki? En ole vielä lukenut Tuunan kirjoitusta, että miten mennään, hävitäänkö me 4-0 vai saadaanko me 1 voittoa. Korkeintaan 4-1, niin. Niin. No, kyllä mä oon ihan sitä mieltä, että me voidaan aika paineetta lähteä tähän sarjaan. Kyllä Kauhajoki on mun mielestä ollut läpi kauden vähän edellä. Kaikki muut joukkueet, toisi joukkueet vähän enemmän, toisi joukkueet vähän vähemmän, mutta edellä. Mutta pitää muistaa, että onko meidän 4 ottelusta 3 voittoa heitä vastaan. Ei ole ihan täysin kokoonpanoilla pelattu, niin ei niitä ihan pysty verrata, mutta en mä lähde ainakaan ottaa ihan yhtään mitään paineita tuosta finaalien voittamisesta. Mutta nyt tämä on pitkä matka ollut, että päästään sinne, niin ei niin kuin tässä vaiheessa myöskään lähetä mitään niin kuin antaa ilmatteeksi kaverille, että vaikka kuinka iso suosikki olisi ja kuinka paljon paremmin on pelannut. Jos pelit ratkaistaisiin tuolla paperilla, niin eihän tässä urheilussa olisi mitään järkeä. Se pitää mennä pelaamaan ja heidän pitää tulla ottaa ne voitot. Mä rupesin jaarittelemaan. Tulee ihan paniikki. Hei, Tuha Sasomi pois, otetaan Tomi. No niin. Eli Samin kanssa jatketaan ja voisi sanoa, että Vilpas kyllä tuli tänään puolustamaan. 20 minuuttia oli aika hyvä näkemys. No sitä se oli ja kyllä sitä pitää myös itse oppia ja pelaajien oppia omista asioista, ei välttämättä virheistä, mutta siitä mitä vastustaja teki hyvin ja mitä me ei tehty. Ja nyt meidän pelaajat näytti, että ne oppii ja meidän valmentajatkin näytti, että ne ymmärtää jotain. Niin pieniä taktisia muutoksia, mutta ennen kaikkea se halu tehdä töitä ja käytiin aika paljon kiinni siihen heidän pelin avaamiseen, että mihin se ensimmäinen syöttö, pyritään se ensimmäinen kätsi saamaan. Ja ekalla puolella se oli aika kaukana ja selkä korille päin, niin siitä on aika paljon helpompi puolustaa. No mitkä fiilikset sulla on nyt jatkoa ajatellen? No tietysti hyvät fiilikset, että ei nyt finaaleissa kuitenkaan joka vuosi aina olla tai ole ollut, niin Kauhajoki aika tuttu paikka itselle ja meille monelle, niin sinnehän on mukava mennä sinne
huutomyrskyyn ja matkakin on melkein puolet lyhyempi kuin Joensuuhun, ja sehän on jo lähipeli. Niin kuin Mikko sanoi, niin tietynlailla paineetta, mutta ei pidä ajatella niin, että me niin kuin jotenkin luovutettaisiin, ettei sillä ole niin väliä, vaan mennään haastamaan, kiusaamaan. Kuitenkin runkosarjan ylivoimainen ykkönen oli Karhukosket, ja ollaan heidät 3 kertaa voitettu, että varmasti löytyy keinoja voittaa heidät, ja kyllähän nyt se ensimmäinen matsi on sitten semmoinen, että siinä esimerkiksi vuosi sitten pääsimme iskemään aika hyvin, niin keksitään siihen sitten ensimmäiset askeleet. No, nyt kun lopputulos oli tämä 4-1, niin voiko ajatella niinkin, että tässä tuli kuitenkin vähän takaiskujakin tässä välillä sarjan aikana ja toisaalta vastustajakin pelasi välillä hyvin ja näin poispäin, että saitte vähän niin kuin semmoista niin kuin, monenlaista taas, kun puhutaan näistä videoista aina, niin olisi loppujen lopuksi ihan hyväkin, että tuli vähän sen alun raalattelun jälkeen tämmöistä niin kuin erilaistakin menoa. No tietenkin, ja ei nyt voi ajatella, että me oltaisiin oltu koko kausi jotenkin niin hyviä, että me olisi vaan kävelty Katajan yli 4-0 ja he paransi peliään, he teki muutoksia sarjan vaiheen niin kuin edetessä ja me jouduttiin vastaamaan ja niinhän se tulee olemaan sit seuraavassa vaiheessa. Ja peli muuttui fyysisemmäksi 3-4-5 pelissä. Et 2 ekaa peliä ei ehkä ollut ihan niin, että me oltiin varmaan niissä fyysisempiä, niin ainakin tuli se muistijälki taas, että kauheakin tulee todella kovaa, niin ei pitäisi tulla yllätyksen. Jes, sitten vielä tulevasta sen verran, miten mennään pikakelauksella seuraavat noin viikko, niin miten Vilpas käyttää tämän ajan, mikä tässä ennen finaaleja on? No nyt me kyllä huilataan ja palaudutaan 2 päivää ihan totaalisesti, että maanantai, tiistai, keskiviikkona jatketaan ainakin punttisalilla, katsotaan mitä muuta tehdään. Ja Anttila Jere aloittaa sen mukavan videoshown itsensä kanssa ensin ja ruvetaan sitten staffin kanssa katsoa Kauhajokea. Varmaan keskiviikosta eteenpäin jo, vaikka maanantaina on peli. Sitten täällä on N1-turnaus, joka sitten tietysti ei se nyt pahasti meidän harjoittelua sekoita, että taisi yhtenä päivänä mennään muualle kuin Salohalliin harjoittelemaan, mutta niin pääsääntöisesti 1 harjoitus päivässä, pari voimaharjoitusta ja viritellään siihen, että ollaan maanantaina valmiina. Yes, kiitos. Kiitos. No niin, ja Tieto-Arena. Lehdistötilaisuus jatkuu paikalla Katajasta, Tommi Lommi. Oli aika käänteinen peli, jos verrataan perjantaina. Te otitte silloin semmoisen iskun heti alkuun, että Vilpas ei siitä noussut. Nyt käänty toisin päin. Joo, tämähän oli siis täysin samanlainen peli, mutta roolit erilaiset. Mistä johtui? Oliko jonkunlaista painetta tai muuta, niin kuin, että minkä takia niin kuin eli ei lähtenyt käyntiin samalla tavalla kuin joissa? Ihan Vilppaan hyvyydestähän se oli kiinni, että me ei oltu valmiita. Just niin kuin Sami sanoi, niin catchit oli puoleen kenttään, niin sieltä on erittäin vaikea hyökätä. Ja käytännössä eka erä ihan ok, mutta sitten tokan erä ei pystytty viimeistelemään mitään korjaa tai näin poispäin. Ja puolustuskin sakkas, niin tuli helppoja virheitä ja niistä Vilpas hankas me. Se näytti ainakin siltä, että teillä oli jokainen heittopaikka oli todella vaikea, niin kuin, että siinä oli Vilppaan kaveri koko ajan kimpussa. Ja minkälaista sun pelata siinä vaiheessa? No, ei kivaa. Että, me oltais voitu tehdä varmaan asioita paljonkin paremmin, mutta nyt ne catchit tuli puoleen kenttään ja sitten siinä oli varmaan 3-4 hyökkäystä putkeen, missä meillä loppui hyökkäys aika kesken ja tuli toivoton heitto sieltä puolesta kentästä. Mitä tässä vaiheessa ajatuksia, tämä klassinen kysymys hävityn välieräsarjan jälkeen, minkälaisia ajatuksia pronssiottelu sussa herättää? Teillä on ollut haastava kausi kuitenkin, niin varmaan se mitali lämmittäisi kuitenkin. No ensinnäkin alkuun sanoin, että on helvetin ylpeä, että me ylipäätään ollaan tästä joukkueessa. Että meidän pitää täällä olla, ei kukaan uskonut meihin, mutta me pysyttiin joukkueena yhdessä ja päätettiin, että näytetään. Et me ollaan kans hyvä koripallojoukkue, vaikka meitä lähtee kapteeni, lähti just ennen playereita ja on ollut rikko näistä kautta loukkaantumisia siellä sun täällä, mutta ja sitten bronssipeli just kopissa päätettiin, että lähdetään voittamaan, että se olisi meidän kaverille kyllä hieno lopetus. Yes, kiitos. Kiitoksia, Tomi.
viimeistä kertaa Salohallissa tällä. Kyllä joo, että tämän ottelun ensimmäinen puoliaika oli valitettavasti vähän niin kuin meidän osalta toisinto näistä kahdesta ekasta pelistä. Kahdesta ekasta pelistä, missä niin kuin Vilpas tuli niin kuin rytinällä. Tuli rytinällä ja pakotti, niin kuin Sami tuossa otti puheeksi ja Tomi otti puheeksi, meidän ne peliavaukset, niin selkä kohti korjaa hyvin kauas korista ja meidän hyökkääminen oli todella vaikeaa. Se oli enemmän Vilppaa hyvyyttä kuin meidän huonoutta, että Vilpas tästä niin täysin ansaitusti finaaliin ja onnittelut heille siitä ja tsemppiä siihen sarjaan. Tuossa vähän sivuttikin teidän nykyistä kautta, mitä tämä on ollut, että tässä on ollut kaiken näköistä tapahtumaa, niin kuinka korkealla sinä nostat tänne, kun bronssipelipaikka kuitenkin? Kyllä mä sen nostan tällä varsinkin niin kuin tällä joukkueella niin hyvin korkealle. Tuossa niin kuin Tomikin jo ehti ottaa puheeksi, niin heti pelin jälkeen niin otettiin kopissa se niin kuin jo niin kuin tästä eteenpäin meille teemaksi, että mä oon ollut semmoisessa joukkueessa mukana, missä niin bronssiottelun merkityksellä ei ollut niin hölkäisen pöläyksen väliä ja semmoisessa, missä se on ollut iso juttu. Ja mulla on semmoinen kutina, että tälle joukkueelle niin sillä on varmasti iso juttu, iso tunnearvo sille millä tavalla me päätetään tämä kausi siinä viimeisessä ottelussa. Ei muuta. Hei, mä haluan sen verran jatkaa tuohon vielä, että toi Tomi Lommi, joka tässä oli, niin on ollut niin hieno seurata sitä, että Tomin kanssa viime keväänä käytiin keskustelua, että minkälainen pelaaja hän haluaa olla ja annetaan kiitokset tästä Mikko Koivistolle ja Antti Kanervolle, jotka niin kuin on neuvonut häntä niin kuin, että kuinka tulla hyväksi heittäjäksi ja kuinka puolustaa hyviä heittäjiä ja olla niin kuin hienolla opin tiellä kyllä Tomin kanssa, että Mikolle tästä erityiskiitos. Varmaan välittyy jopa kanavan kautta. Kiitokset Pete ja oikein hyvää loppukautta ja tsemppiä prosessiin. Kiitoksia.